Moi! Tervetuloa kuuntelemaan IAB:n podcastia Konversio-optimisteja. Tänään keskustellaan oikein ajankohtaisesta aiheesta, joka muokkaa Suomen digimarkkinassa peräti 130 miljoonan euron markkinaa. 130 milliä fyrkkaa digimainonnan yhdessä momentissa, eli puhutaan display-mainonnasta ja high impact mainosformaateista, jotka muokkaa tätä markkinaa tulevina vuosina, ainakin IAB:n mielestä tosi paljon. Kumppanina tässä podcastissa on mukana Jokki, sieltä on Antti ja Harri mukana. Otetaanko perinteinen esittelykierros alkuun? Kumpi herroista haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Joo, tervehdys kaikille. Virtasen Harri on nimi, Jok, entinen Nostemedia yritys. Mä toimin kaupallisella puolella, vastaan ohjelmallisesta ja meidän kaupallisesta tekemisestä Suomen päässä ja on asiakastyössä aika vahvasti vielä mukana ja yritetään kehittää markkinalle parempia tuotteita. Yes. Ja mä oon Antti Kaipanen ja toimin meille toimarina, toimitusjohtajana ja enemmän ehkä siellä julkaisijapuolella puuhailen päivittäisessä työssä ja sitten kaikkea muita. Kaikki, mikä on tylsää meidän firmassa, niin kuuluu mun pöydälle sitten taloudesta ja laskutuksesta ja muista muuta asiat liittyen. Näissä. Oikein kiva. Kiva, että olette tullut IAB-podcastiin ja aihe on erittäin kiinnostava. Mun nimi on Pasi Rassina, IAB:n toimari 6 vuotta ja näin poispäin. Yritys Jok ennen tunnettiin nimellä Nostemedia. Pari vuotta sitten tuli yrityskauppa, näin poispäin. Mikä tarina, miten ollaan päästy tähän pisteeseen? No siis tarinahan tietenkin lähtee Nostemediasta ja Nostemedia perustettiin 2014 ja oikeastaan vastaamaan siihen että yhdistetään erilaisia suomalaisia digitaalisia medioita mainostajien kanssa. Eli meillä oli hyvä iso mainosverkosto suomalaisia julkaisijoita, kenen sitten sivustolla ollaan hankittu mainontaa mainostajilta ja sitä me tehtiin tuohon vuoteen 2023 saakka. Silloin löytiin Jokki meidät tuolta jostain ja alkoi lähestyä meitä ja alettiin keskustelemaan sitten yhdistymisestä ja siihen sitten päädyttiin. Ja tosiaan niin kuin Jokki tekee ihan samaa kuin mitä teki Nostemediakin niin kuin täällä, että yhdistää mainostajat ja julkaisijat, mutta sillä lisäyksellä, että siellä on tämmöinen juurikin meidän teeman mukainen asia, eli high impact formaatteja sitten, mitä vielä tuodaan siihen lisää. Ja me mietittiin sitä ja kaikki näytti hyvältä, niin sitten liityttiin Jokkiin ja Jokki itsessään on jo ihan tunnettu tai on hyvinkin tunnettu toimija tuolla niin kuin saksankielisillä markkinoilla ja Saksa on tosiaan niin kuin kotimaa. Sitten sen jälkeen sieltä on laajennettu tuonne Itävaltaan ja Sveitsiin ja sitten sen jälkeen numero 4 tuli Puola ja sen jälkeen itse numero 5 oli sitten meikäläiset Suomessa. Ja sen jälkeen nyt tässä vielä niin kuin, yrityksessä on aika kova laajentumisoperaatio käynnissä kyllä. Eli me avattiin nyt Ruotsi viime vuoden puolella. Toiminta starttasi elokuussa ja nyt meillä on 5 ihmistä tuolla Ruotsissa tänä päivänä sitten. Ja seuraavat maat tässä, no meillä on jo vähän hajua niistä, mutta katsotaan mitä tapahtuu sitten. Joo, tuodaan uutisia kun niitä on kerrottavana. Just näin. Ja mikä on Jokin business? Se ei kai ole ihan sama kuin Nostemedialla. Tehän olitte kansankielellä, siis niin kuin Nostemedia oli verkosto, eikä? Joo. Nostemedia oli verkosto ja nyt niin kuin Jokin kautta me tuodaan mainosalusta ja se lopputuote on mainosformaatit ja puhutaan korkean huomioarvon mainosformaateista ja se on se meidän juttu täällä. Eli tuodaan parempilaatuista mainontaa markkinaan. Joo. Eli teillä on kansankielellä, teillä on niin kuin mainoskonsepteja, puhutaan high impact display-formaateista, joiden pitäisi olla semmoinen display-mainonnan uusi vaihe ja tuoda sinne niin kuin paremmin tehoja ja uusia mainostajia, mutta
Ja sen lisäksi tietenkin meillä on myös se itse julkaisijapuoli, eli meillä on se myös tavoittavuus tässä niin kuin talon Juuri sisällä. näin, Ja ehkä niin kuin, kumminkin loppujen lopuksi ihan sama tekee niin kuin jokaisessa maassa, eli siellä Joo. on se niin kuin siellä on tavoittavuus ja siellä on omat formaatit ja sitten niitä sitten tietenkin tarjotaan mainostajille eteenpäin. Joo, kansankielellä parempia mainosformaatteja, attention-teema, korkea huomioarvo, konsepteja, aktivoivia mainoksia ja siinä oikeastaan niin kuin lyhyesti mitä tuodaan markkinaan. Siellä on taustalla tietysti oma alusta, jonka kautta niitä pyöritetään Joo. ja siellä on datakumppaneita, siellä on omaa tekoälyä, jolla sitten tehdään parempaa mainontaa ja se on oikeastaan niin kuin hyvin kiteytetty, mitä me tullaan tuomaan tähän markkinaan ja ollaan jo tuotu. Olette tuotu jo. Joo. Joo. Joo, mikä te näette, että mikä on ykkösdriveri tuossa high impactissa, että miksi just nyt ne trendaa? Niistä on puhuttu niin kuin parisen vuotta sitten, ne rupesi tulemaan samaan aikaan, kun puhuttiin attention, tuli teemana, että iskettekö te attentioniin, eli te haluatte tuoda sitä attentionia display-puolelle, onko toi luonnollinen kehitys? Bannerithan on ollut bannereita aika pitkään kaikella rakkaudella. Mä oon bannermies, jos kuka, niin mä rakastan bannereita. Vai mennäänkö jotenkin tämmöiseen niin kuin banner blindness-tyyppiseen mainossokeuteen ja ratkaisuja siihen, vai onko se signal lossia, eli dataa vähemmän, jotain pitää tuoda, vai mikä se, niin kuin se ihan se tiedätkö, terävin kärki, että miksi? Ehkä se on kumminkin vaan se koko alan evoluutiokin osittain, että me opitaan mittaamaan paremmin, me opitaan vaatimaan mainoksilta enemmän, että jos mennään hyvin kauas taaksepäin, niin nehän oli vain jatke printtimainoksille suurin piirtein, mutta nyt tietenkin kaikki ymmärtää, mitä digitaalisessa niin kuin mainonnassa ja markkinoinnilla voi tehdä, niin silloin ne myös vaatimustasotkin vähän niin kuin nousee, ja sitten niin kuin myös mainostajat alkaa vaatimaan niin kuin enemmän ja mä uskon, että se on tavallaan oman kaltaista ihan vaan evoluutiota, mikä on vie tätä koko hommaa eteenpäin. Joo. Ja parasta oikeastaan oli se, mitä mitattiin aikaisemmin, klikkiä eteenpäin, näytöt, klikki. Nyt meillä on mahdollisuus tarjoa sit muuta myös sen osalta. Ja brändimainostajille niin sen niin kuin brändin tehoa, kuinka kuluttaja tai päättäjä reagoi siihen mainoksiin, niin kyllä se on se niin kuin erittäin kärki ja kyllä se evoluutio on. Mekin ollaan tässä jo monta vuotta nähty bannereita. Joo, ollaan nähty. Ollaan. Ja ne välillä ne on pystyssä ja välillä ne on vaassa ja välissä ja vinossa ja välillä vähän liikkuvaa kuvaa ja muuta. Mutta se seuraava askel, huomio, mitä sieltä saadaan ulos, mikä se itse asiassa, miksi ostaa brändimainostajan, mitä mä saan ulos siitä mainosta. Ja siihen, se on se, niin kuin se Mä saan vähän samaa mieltä ja sitten mä olin siis julkaisijalla, mä olin itse 15 vuotta ja aloitin siellä silloin, kun koodattiin bannereita saitille ja sitten tuli mainonnan hallintaa ja ohjelmallista ja dataa on ollut siis ihan jäätävän paljon display-mainonnassa yhdessä vaiheessa ja se data liikaakin määritteli sitä, että siitä tuli tosi taktinen työkalu ja nyt kun datan määrä pikkuhiljaa vähenee tai näin on käynyt, niin mä oon tosi onnellinen suomeksi, että markkinaan tulee jotain uutta. Koska ja samahan oli esimerkiksi viewability, sekin on suht tuore periaatteessa, tietenkin onhan sitten jo mutta riippuu varmaan aikaskaalasta, että millä aikavälillä katsoo, mutta niin kuin, tavallaan sunkin varmasti maikkaripäivillä niin aloitettiin mainoksilla ja esimerkiksi viewabilityä ei vielä mitattu ja sitten se tuli jossain vaiheessa ja sitten myös se tieto on siirtynyt mainostajille ja niin kuin mainostajat osas alkaa kysymään sitä, että hei, näkyyhän mun bannerit itse asiassa, niin kuin, näkyyhän mun mainokset oikeasti siellä sivustolla ja niin kuin ruudulla, että niitä ei ainoastaan ladatakaan, niin tämä on yhtä isoa evoluutiota. Joo. Päivän aihe siis high impact display-formaatit, eikö korkean huomioarvon banner-formaatit? Kyllä. Joo. Ihminen näkee, huomaa. Ja mahdollisesti vielä reagoi. Ja reagoi sekin vielä. Ja meidän kulma, jos ehkä vähän viedään, me halutaan, että meillä on attention, eli huomataan, ja sitten se meidän itse pihvi on siinä, että sitten tulee sitoutuminen ja reaktio. Yes. Ja siihen jok haluaa, että meidän mainontaa käytetään parempaa, huomattavampaa ja reagoivampaa. Noniin. Siinä. Meikkaa senssiä. Joo. Meikkaa.
me ajateltiin käsitellä tätä high impact juttua kärpäslätkien kautta. Me ollaan valmistettu, osin tulee yllätyskyssäreitä Harrille ja Antille, osin ollaan suunniteltu käsikirjoitusta. Multa tulee väittämiä. Joo. Ja sitten te olette väittämien kanssa samaa mieltä tai eri mieltä. Ja näytätte myös sitten meidän YouTube-katselijoille sitten kärpäslätkien kautta, että ootteko eri vai samaa mieltä. Et vihreä kärpäslätkä on, että jes, kuulostaa hyvälle, samaa mieltä. Punainen on sitten, että ei pidä paikkaansa. Jos tulee ristiriitaisia fiiliksiä, niin saa sitten nostella molempiakin. Ja sitten jutellaan sitten matkalla, eikö näin? Just näin. Ollaan valmiita. Oletteko valmiina? Onko Antti kanssa valmiina? Olen. No niin. Me annettiin tälle osiolle nimikin. High Impact Display mainonnan myytin murtajat. Wow. Hyvä. Ja väittämä numero 1. High Impact formaattien ostaminen on vaikeaa. On vaikeaa. On vaikeaa. Ensimmäinen väittämä. Kärpäslätkää pystyy. Meidän näkökulmasta me tietenkin sanotaan ei. Antti kärpäslätkää pystyy. Ai niin kuin mulla oli oma, sori. Kyllä, näin on. Eli täällä on yhtä lailla ei nostettu pystyyn, että tietenkin niin kuin meidän näkökulmasta niin me ymmärretään ehkä yleisellä tasolla se, että se voitaisiin mieltää alun perin vaikeaksi, koska sitten jos mekin mennään sanomaan, että hei, meillä on kaikkea siistiä, mitä sä voit tehdä meidän mainoksessa, niin sitten mainostajan ensimmäinen vastaus saattaisi olla se, että no ihan kiva, mutta mulla ei ole ketään, kuka voi rakentaa noin. Yes. Mutta meillä on siihen vastaus, ja meidän vastaus on oma Jok-studio. Eli meidän kanssa kun tekee kampanjoita, niin se materiaalin tuotanto kuuluu hintaan. Että mainostajan tarvii antaa meille vaan assetit sitten niin omalla brändiltään, fontit, kuvat, videot, muuta, niin me hoidetaan niistä sitten niin kuin mainostajan haluaman näköinen mainos sitten pystyy. Ja voin kertoa myös, että me tässä nyt koko niin kuin tavallaan jokin laajuudelta, me tuolla niin kuin Keski-Euroopan markkinoilla ja tietenkin täälläkin ollaan nähty kyllä jokainen brändin ohjeistus ja pystytään aina niin kuin pelaamaan niiden mukaan kyllä sitten, että siellä on isoja mainostajia, että me osataan kyllä tehdä hyvät materiaalit aina niiden aseteista. Mutta tässä tulee oikeastaan loppu niin kuin tulemana se, että meidän kanssa toimiessa ainakaan ei ole kyllä niin kuin tämä vaikeaa ostaminen. Tosi vaikea lisää yhtään mitään. Ehkä yksi semmoinen pieni lisä, että jos asiakas on tuottanut jo valmiiksi jonkun formaatin, sen formaatin voi heittää meille ja meidän studio muokkaa siitä niille meille temploille eli pohjille ja me pystytään ajaa sitä jo valmiiksi tuotettua. Ei lisäkustannuksia, helppoa, prosessit nopeita, hyväksytetään asiakkailla kaikki mitä ja sitten laitetaan tuutista ulos sen aikana. Kyllä. Yksi, mikä kanssa voi ehkä, jos jotain niin kuin hypoteettisesti ajattelisi, on ehkä toi metriikkapuoli kanssa, mistä voi tulla vähän semmoinen fiilis, että mitä nämä kaikki metriikat on ja engagementit ja muut asiat. Mutta oikeastaan niistäkin päästään ihan niin kuin kansantajuisesti eteenpäin, kun mainostaja kertoo meille, niin kuin, että mitkä on hänen tavoitteensa sitten, niin sitä kautta niin kun rakennetaan ne myös metriikat kuntoon ja sitten myös käsitellään ne sen mukaisesti kyllä, että niin sekin puoli niin kuin meidän näkökulmasta on kyllä aika easyä. Se on meidän leipälaji, me osataan se. Te osaatte sen, joo. Voiko kyllä ostaa ohjelmallisesti ja sitten myös garantiin? Kyllä. Okay. Kaikki kanavat on auki. Joo. Tämä väittämä, viittaako tämä siihen, että jos vähän rupeaa niin kuin, vaikka mainostajana hiplailemaan high impact teemaa, niin temploi on ihan hemmetisti. No periaatteessa sitten niinku jeesaamaan, tai jos niitä on vaikka 20 tai 30 templaa, en tiedä paljon niitä on, niin mitkä niistä on, tiedätkö, ne Suomen markkinalla, tiedätkö, mikä on tähän se oikein? Me lähdetään kyllä aika pitkälti niin kuin, vähän niin kuin tyhjältä pöydältä tietenkin omalla tavalla. Totta kai meilläkin on tietyn kaltainen niin kuin template, niin kuin galleria, mistä voidaan ottaa, mutta sillä tavalla pyritään, että niin kuin, suhte niin kuin sen mukaisesti, mitä niin kuin mainostaja tahtoo, niin aletaan katsoa sitä asiaa, että halutaanko esitellä vaikka monta tuotetta siinä yhden mainoksen aikana, niin sitten miten ne saadaan mahdollisimman tehokkaasti, minkälaisella esimerkiksi galleria-elementillä tai muuta, yhdistetäänkö siihen videoon tai jotain muita elementtejä, niin me aika pitkälti semmoisella niin kuin vähän ehkä niin kuin mahdollisimman tyhjältä pöydältä yritetään itsekin aina lähteä noihin asioihin. Joo, ja helpoimmin ehkä just silleen, että asiakkaalla on esimerkkinä 300-600 formaatti. Me pystytään suoraan se viemään niihin meidän valmiisiin. Se ei vaadi mitään. Ja videoissa 16:9 tai 9:16 suhteen video, ne uppoo suoraan sinne ja asiakkaan ei tarvitse sanoa, että me otetaan ton näköinen, näyttää hyvältä ja lähdetään tekemään. Oikein hyvä. Joo. Tosi simppeli. Joo. Kyllä. Tosi simppeli. Joo. Hyvä. Kakkosväittämä. Yes. Ja äskeinen sai siis 2 punaista. 2 punaista. Selvä.
Kakkosväittämä. High impact banner-mainonta ei ole luovaa. Ei ole luova. Ei ole luovaa. Onhan se nyt. Väite on väärä, eli silloin nousee punainen. Kyllä. Nyt laitettiin jo vähän. Kyllä. Tämä oli puskista. Kyllä, ootteko hereillä? Niin on juuri näin, että se Joo. joutuu niinku oikein operoimaan tuon kysymyksen Joo. omassa päässä kanssa oikeaan Onko se luovaa? Siis totta kai se on luovaa, ja jos jotakin, niin tietenkin se voisi varmaan olla vieläkin luovempaa, että se olisikin kiva kyllä sillä tavalla, että esimerkiksi meillä ei sillä tavalla ole mitään rajoitteita siellä sitten, että mitä voidaan tehdä. Sitten kun siihen luovuuteen, sen itse formaatin tai siinä mainoksen luovuuteen lisätään vielä vaikka targetoinnin luovuus ja ne elementit, niin sitten me saadaan vaikka jo mitä siistejä juttuja aikaiseksi sitten kanssa, että me itse yritetään puhua aina sen luovuuden puolesta niin paljon kuin mahdollista ja ainakin itsekään kanssa tuolla, kun aina puhuu vaikka mainostoimistojen ja mediatoimistojen kanssa, niin pyrin sitä painottaa, että niin sanotusti, että ottakaa ilo irti, että nyt on tapoja tehdä luovia ratkaisuja sitten. Joo, ja tuohon lisättävä, että se on pelillistä, siellä on, sä voit tehdä sen bannerin kanssa, sä voit raaputella niitä ja verrattuna siihen, että minkälaisia asioita sen kanssa voi tällä hetkellä tehdä, mitä sinne voi keksiä, niin kaikki mitä verkkosivuja voi ylipäätään tehdä, kaikki mitä verkossa voi tehdä, voi tuoda siihen bannerin sisään lähestulkoon. Joo. Kyllä. Ja musta silleen, miten mä itse tän näen, että silloin kun teillä on niitä temploja, niin niiden kautta on myös helpompi olla luova. Joo. Että sit jos olisi tiedätkö, ihan tyhjä A4, niin sit on se niinku hemmetin vaikea, kun ei tiedä yhtään, tiedätkö, No se on totta liikkeelle. kanssa, ja ehkä mä en tiedä, ehkä Harri, miten asiakkaiden kanssa toimii, mutta mä itse yleensä pyydän, sanoin, että kannattaa mennä, meillä on semmoinen kuin showroom.jok.com, se varmaan saa tuohon YouTuben kuvaukseenkin laitettua vielä. Saa. Niin meillä on tosi iso galleria ja kannattaa hyppää sieltä sitten myös muiden maiden puolelle, että mitä siellä on tehty, niin siellä on todella laaja sillä, että voi käydä ammentamassa, että mitä kaikkea voidaan tehdä. Et siellä on pelejä ja kaikkea feedejä tuotefiidejä, mitä ikinä, karttoja, kaikkea. Mutta mä ymmärrän sun pointin kanssa siinä, että jos lähtee, jos tarjoaa kaikkea, niin on vaikea tarjoa mitään periaatteessa. Mä ymmärrän sun pointin, mitä sä haet tuossa ihan täysin kyllä. Joo. Antaa luovuudelle ne rajat. Kyllä. Joo, ja meillä on varmaan aika paljon vielä tehtävää sen kanssa, että me ollaan luovien toimistojen ja luovien digitoimistojen kartalla nyt. Joo. Sen takia me ollaan täällä. Kyllä. Miten tämä nyt ei kuulu tähän meidän alkuperäiseen agendaan, mutta sitten kun te olette puhunut kuitenkin joko 2 vuotta näistä formaateista, rupeeko näkyy Suomen markkinalla, että on vaikka, jos teillä on 20-30 templaa niin kuin teoriassa, että tyyliin meillä vain 4 tai 5 vetää? Joo, siellä on tietty mainoskonsepti, joka on tämmöinen Mysterian-niminen tuote, jonka sisään saa rakennettua pelejä ja siinä on tietty Pysty 3600 formaatin näköinen formaatti, joka on se helpoin mobiiliin tuotava ja se on helpoin tavallaan rakentaa ja sitten siinä on helpoin rakentaa luovuutta sinne sisään ja sen ympärillä, niin se on oikeastaan se, mistä me on lähdetty ja se toimii parhaiten. Sitten sen sisällä on luovia temploja, jonkalaisia eri, vaikka karttaintegraatioita sinne sisällä tai sitten on se peli tai sä voit raaputtaa arpoja tai soitella joulupukille ja mitä ikinä. Niin tavallaan se kartta sitten aukeaa sen niinku luovan toimijan kanssa, mutta kyllä se on se niinku mediallinen tai mainosformaattikonsepti, Mysteriad on sellainen, mikä on vetänyt tosi hyvin. Ja kun sen sisällä on niitä toimintoja, niin se on ainakin sun suosikki. Se aina on, kun jutellaan, se sanoo Mysteriad. Kyllä. Ja sitten hyvä nimi. On. Joo. 3. Yes. High impact formaateista saa enemmän dataa kuin perus display-mainonnasta. Saa enemmän dataa. Ja nyt on vihreä. Ensimmäinen 2 vihreitä. Kyllä vihreillä mennään. 2 vihreitä. 2 vihreitä. Kyllä. No, minkälaista dataa? No tietenkin siitä saa oikeastaan melkein, nyt tulee vähän tyytyväisesti, siitä saa melkein mitä vaadit dataa. Periaatteessa niin riippuen tietenkin aina mainoksesta, niin me voidaan myös laittaa siihen niin eri pisteitä siitä datasta, mitä me halutaan kerätä. Ja siinä sikäli mikäli ei ole niin kuin rajoja ja tietenkin me pystytään mittaamaan niin kuin aikaa ja klikkauksia ja
katsottua niin mainosta ja muuta, että mutta sen lisäksi siihen pystyy niin kuin engagementin näkökulmasta sitten katsoa, että me voidaan raportoida asiakkaille, että kuinka moni pelasi sitä peliä ja niin kuin, tai kuinka monta ihmistä aloitti pelin ja kuinka monta ihmistä pelasti eteenpäin ja näin poispäin. Eli tavallaan siinäkin niin kuin me pystytään niin kuin sitten rakentamaan se mittaristo sinne aina niin kuin sen perusteella, mitä niin kuin sitten niin kuin asiakas haluaa, että siinäkään ei sikäli mikäli ole oikeastaan niin kuin rajoja jälleen kerran. Mutta joka tapauksessa me saadaan sitä enemmän kuin ihan puhtaasta perinteistä bannerista, missä yleensä on aika klikki. Joo, klikkiveto. Impression, viewability, klikki suurin piirtein, niin sen lisäksi me pystytään kyllä tuohon pistämään niin eri pisteitä sitten, mitä mitataan. Joo, ja pystyy palastelemaan, että jos on jotain tiettyä tarinaa, on iso viesti ja sitten on pieniä viestejä siellä sisällä, että saatiinko iso viesti läpi, saatiinko ne pienet ja mitkä niistä pienistä viesteistä meni perille tai vietettiin aikaa ja siitä vielä kuinka moni päätyi sitten mainostajan sivulle ja kuinka moni ei. Et kyllä tosi paljon saadaan semmoista yksityiskohtaista dataa ja sitten että kuinka paljon halutaan siitä ottaa, mikä tieto on arvokasta sille ostajalle, niin pystytään määrittelemään ennen kuin lähdetään sitä kampanjaa tai sitä tekemistä tekemään. Ennen sitä määritellään, mitä halutaan mitata, niin tosi paljon sieltä saadaan ulos. Pystytäänkö me tuon mittaamisen ja datan kautta rakentaa silta sinne attentioniin? Hyvä kysymys. Pystytään. Onko teillä joku tämmöinen metriikka siihen liittyen? Meillä on metriikka tällä hetkellä, jota tuodaan markkinaan. Mä sanoisin, että Q2 aikana meillä on jo tuote, jolla me pystytään tuomaan attention CPM-mallennettua metriikkaa ulos tai ostettavaksi, testatavaksi. Tällä hetkellä meillä on, ja me tehdään sitä mallennusta tuolla takana. Se ei ole ihan vielä valmis, mutta tullaan lanseeraamaan se tässä H1 aikana, se on varmaan turvallista sanoa. Se on turvallista. Onko turvallista? Kun et sano sitä vuotta, niin se voi olla H1. Kyllä me tälle vuodelle laitetaan se. Kyllä. Me halutaan siihen mukaan. Kyllä. Harri, sä oot Mystery Ad-miehiä, ja jos on ymmärtänyt oikein, niin tuossa High Impact-maailmassa, niin vähän niin kuin Antti sanoi, niin kuin raportoitavia juttuja tulee lisää, eikö kuitenkin, ja kohte te jollain tavalla attentioniikin raportoitte tai jotain tunnuslukua, joka siihen viittaa. Formaateista, temploista, sä sanot, että Mystery Ad on se juttu, mutta mikä niistä mittareista on, jos sun pitäisi sanoa maisella, että seuraappa tätä? Hyvä kysymys. Mä sanoisin, että engagement on varmasti sellainen. Kuinka moni sitoutuu siihen sun mainokseen on mun mielestä se arvokkain mittari. Attention on ennen sitä, huomio on ollut, viability tulee ennen sitä, attention ja sitten se engagement. Engagementia tällä hetkellä ei hirveästi tarjota tähän markkinaan. Me tullaan olemaan kyllä siinä ensimmäinen ja pystytään tekemään se jo tänään. Joo. Antti, ekstra kysymys sulle. Noniin. Kärpäslätkä kysymys sulle. Oletko samaa mieltä Harrin kanssa, että se engagement on se juttu? No kyllä mä nyt en lähde Harria tässä. Poikkiteloin me Harrin sanojen kanssa. Se on samaa mieltä ehdottomasti. Mitä eli vihreätä kärpäslätkä. Vähän vienosti tulee. Ota sitten kunnon. Joo. Kyllä. Hyvä. Joo, vihreätä tulee Harrille. Kyllä. Me ollaan samoilla verkkareilla nyt. Joo, te olette samassa paikassa töissä, se on hyvä, että olette samaa mieltä. Hyviä vastauksia. Kiitos. Väittämä numero 4. High Impact-formaatit tekevät display-mainonnasta entistä tehokkaampaa. Kyllä se tekee, Et meinannut ottaa punaista. Tämä on jännä, miten alkaa mieli niin miettimään, että oikein pitää 2 kertaa niin käydä se lause päässä lävitä ja sitten vasta uskaltaa nostaa, mutta kyllä, totta kai se tekee tehokkaampaa. Että, niin tietenkin High Impact-maailmassa niin formaatit on isompia ja huomatumpia ja muuten, niin kyllä se sitten myös sitä kautta niin aina muuntuu sitten tehokkuudeksikin. Et ei siinä oikeastaan se on niin lyhyt vastaus tähän. Joo, ihan samaa mieltä. Se, että nostan yhden teknisen asian, meillä on vielä taustalla Visix AI siellä taustalla, joka tekee niin kuin mittareista arvokkaampia. Halutaan, että se tulee tehokkaammaksi myöskin. Kyllä me uskotaan siihen, että se tulee olemaan tehokkaampaa, kustannustehokkaampaa, kun me katsotaan rivin viimeistä
solua tai miten Joo. ikinä, niin kyllä mä uskon, että se tulee olemaan vielä niin kuin huomattavasti kustannustehokkaampaa, kun mietitään, että mitä pitää saada aikaan. Hyvä. Numero 5. High impact formaatit häiritsevät käyttökokemusta, eli nyt saittien loppukäyttäjä. Ehkä se menee vähän niin kuin tavallaan vähän niin kuin kumpaakin kohti, eli mulla on vihreä ja punainen tässä. Mitä mieltä Harri? Kerrankin olette vähän eri mieltä. Joo. Mä en voi sanoa, että ne häiritsee käyttökokemusta. Kyllähän ne häiritsee. Tämä on niin monta kuin on mielipidettä, on tekijääkin, mutta Niin, se on myös toisaalta vähän niin kuin filosofinenkin kysymys, koska niin kuin tavallaan ainahan mainonta on pikkasen niin kuin kompromissi sen suhteen, että media pystyy tekemään niin myös tuottoja sillä niin kuin medialla, jotta se pystyy tekemään sitä mediaa niin kuin, ja meidänkin tapauksessa, kun monesti on paljon esimerkiksi niin kuin mukana myös independent-medioita, jotka niin kuin edellyttää, että ne saa myös tuottoja, niin ehkä siinä mielessä että kyllä, että niin kuin mainontahan on aina pikkasen kompromissi sitten kyllä, että se tulee myös huomatuksi ja muuta sitten, mutta me myös tehdään siitä kyllä, niin kuin pyritään siihen, että se ei olisi niin häiritsevää. Me tehdään tietenkin aktiivisesti työtä, me tutkitaan esimerkiksi niin kuin CLS-skoretusta siellä, että se niin kuin lataa mahdollisimman tehokkaasti. Me ollaan aina Better Ads Coalitionin kanssa niin kuin, mukaisesti tehdään aina meidän formaatit ja muutenkin pyritään niin kuin seuraamaan sitä niin kuin teknistä näkökulmasta myös, että se ei olisi niin kuin, että se olisi mahdollisimman hyvä symbioosi siellä niin kuin sivustolla sitten nämä mainokset. Toi on muuten hauska juttu, kun puhutaan niin kuin, tämä on niin kuin sit ääriesimerkki siitä, että miten ihminen on rakennettu, eikö? Kyllä. Tämä on niin kuin ihan helvetin huono kysymys. Joo. High impact format häiritsevät käyttökokemusta, vaikka oikeasti pitäisi niin kuin ajatella sitä, että vitsi mitä kaikkea hienoa mainonta mahdollistaa ihmisille, eikö? Kyllä, juuri näin. Siis nettimainonta on ihan siis maaginen väline. Mieti, miten paljon me saadaan uutisia ja somepalveluita ja työkaluja käyttöön mainonnanta. Joo, ja tietenkin se on vähän semmoinen varmaan, mitä niinku, ihan niinku käyttäjän näkökulmasta ei osaa aina välttämättä ajatella. Ei osaakaan. Niinku esimerkiksi niinku adblockerithan on hyvä niinku esimerkki myös siitä, että jos niinku tavallaan ihmiset ymmärtää, niinku, että hei, tämä on se vähän niinku vaihtokauppa periaatteessa, niinku, että mä saan käyttää sun palvelua, tuolla on joku toimittaja, joka tekee jutun tai käy haastattelemassa jonkun, niin että siitä saadaan myös sille toimittajalle palkkaakin, niin totta kai se on vähän semmoinen juttu. Tänä päivänä myös käyttäjät altistuu niin kuin valitettavasti myös niin kuin aika paljolle vähän niin kuin pieniä häiriötekijöitä. Esimerkiksi tämä consent-bannerikin, tällä diplomaattisesti sanottuna sillä niin kuin, että minusta tuntuu, että se on vähän niin kuin epäonnistunut keksintö, koska eihän kukaan niitä niin kuin oikeastaan mieti sitä asiaa siinä aktiivisesti vaan painaa sitä kyllä että mutta ehkä niin kuin kokonaisuudessaan tiettyä varmaan ehkä vähän niin kuin se niin kuin tietenkin high impact vähän nostaa sitä niin kuin, että koska se näytetään käyttäjälle ja halutaankin, että käyttäjä vähän niin kuin myös niin sanotusti engagea ja myös huomaa sen. Ja huomaa sen, niin siinä niin kyllähän se sitten varmasti pikkasen ehkä niin kuin jopa voi häiritä. Vaikea lisää, toi oli sen verran syvä luotaava. Mä ehkä ottaisin sen, että me halutaan, että se on niin kuin kohdennettu, siellä on taustamuuttujat, että se olisi mahdollisimman hyvää mainontaa just sille kävijälle ja sille ympäristölle ja ehkä sitä kautta lähtee, että se ei ole häiritsevää. Toki formaatit on isompia, latausajat, toimiiko se, näkyykö se heti, siihen pidetään niin kuin huolta, että ne toimii teknisesti hyvin, niin mahdollisimman vähän ainakin häiritsee. Ehkä se on se oikea. Ja sitten on, ja vielä pakko tietenkin sanoa myös, että onhan tässä myös muitakin työkaluja, millä me pidetään huolta siitä, että se ei olisi esimerkiksi vaikka frekvenssistä, että me pidetään, niin kuin, että meillä on niin kuin sen verran niin kuin tiukat frekvenssit, että niin kuin, ei nyt enempää kuin kerran sessiossa esimerkiksi voi tulla suurin piirtein yksi niin kuin high impact mainos, jolloin se niin kuin on että mahdollisimman hyvä vaihtokauppa. Joo. Ja kyllähän ihminen on niin kuin oppiva otus, että muistan joskus oli hirveä debatti siitä, että on pitkään niin kuin broadcaster-sisältöä. Uskaltaako pistää 2 pre-rollia? Niin, ettei yhtään min-rollia ole siellä sisällä. Että kyllä niitä sitten niin kuin
ihmiset myös tottuu ja ihmiset ymmärtää kuitenkin. Loppujen lopuksi vaikka liian vähän puhutaan siitä, että, Kyllä. ja mitä mainonta mahdollistaa, ja, mutta siis, kuitenkin. ja niin kuin tavallaan mekin halutaan kehittyä tässä asiassa koko ajan niin kuin eteenpäin, että me mielellään niin kuin just seurataankin vaikka julkaisijoiden kanssa vaikka bounce rateä, nostaa se bounce rateä, tippuuko sivustolla viitetty aika, tippuuko keskimääräinen sivujen latausmäärä per sessio, ja niin kuin, että onko tämmöisiä niin kuin indikaattoreita olemassa, millä niin kuin voidaan sanoa, että se selkeästi heikentäisi, ja semmoisia nyt ei ole keskeisesti ollut oikeastaan, että niin kuin aika tavallisesti, vaikka me näytetään yksi high impact mainos, niin se käyttäminen on ja jatkuu täysin normaalina niin kuin siitä huolimatta. Joo, se on niin kuin vaihtokauppaa, ilmainen sisältö, yksi mainos ja Kyllä. kaikki voittaa. Agree. Kyllä. Hei, pari tulee vielä. High impact formaatteja mahtuu saitille niin vähän, että niillä on haastavaa tehdä bisnestä. Julkaisijat vaikea tehdä bisnestä. Vihreätä vai punaista? Vaikea tehdä bisnestä, ollaan eri mieltä. Me ollaan eri mieltä ehdottomasti. Kaksi punaista. Yes. Kyllä, ja siis se on totta tietenkin, että niin kun ollaan high impact maailmassa, niin keskimäärin näytetään niin mainoksia, mainoksia, mutta se on myös yleisestikin, niin kuin, mihin tämä onneksi on menossa, niin koko digitaalinen mainonta siltä osin, että niin semmoinen less is more -ajattelu niin alkaa olemaan tässä niin digitaalisen mainonnan piirissä, että mieluummin kun näytetään vaikka 5 mainosta, niin näytetään niin 2 mainosta hyvin, ja sillä pidetään huolta, että niin kun niillä on hyvä viewability, alkaen viewabilitystä, ja mieluummin kun sitten näytetään vaikka vähän 5 huonosti toimivaa, että niin karikoidustihan me voitaisiin sanoa vaikka, että jos sulla on 5 mainosta, niin todennäköisyys on, että yhden kanssa ehkä niin kuin ollaan interaktiossa ehkä tällainen kerralla, että siinä sitten niin kuin, että ehkä semmoinen vähän niin kuin less is more -ajattelu, että niin, johon kyllä sopii täydellisesti tämä high impact -maailma kyllä sitten kumminkin. Ja ehkä vielä tuohon sellainen, että attention ja ACPM tulee vielä tukea Vähän parempaa mainontaa, huomattavampaa mainontaa, hyvin sijoiteltuna, joka oikeasti huomataan, ei pelkästään teknisesti näy, ja silloin me ollaan mun mielestä me ollaan oikein trackilla, jos miettii markkinaa ja attention teemaa ylipäätään. Onko teillä sitten konsultatiivinen rooli usein sitten julkaisijalle, joka haluaa ruveta käyttämään näitä, että jeesaatte, että hei, Joo, että totta kai. mikä se balanssi sitten totta on kai, ja kyllä. mihin niitä kannattaa pistää ja kyllä, paljon. ehdottomasti. Joo. Tietenkin just, ja niin kun, esimerkiksi niin kun tavallaan yhtä mainospaikkaa voi käyttää niin kun high impact -maailmassa monella tavalla myös sitten kanssa sitten, että siinä on paljon niin kuin vaihtoehtoja, mitkä voi sitten niin kuin balansoida sen koko sivuston näkökulmasta sitten. Hyvä. 2 tulee vielä. Toka vika. High impact -formaatit ovat liian kalliita pienelle mainostajalle. Ovat liian kalliita. Ovat liian kalliita pienelle mainostajalle. No, meillä on punainen. 2 punaista. Tulipunainen. Tulipunainen. Joo. Ensinnäkin sen tuotannon näkökulmasta me tuotetaan se mainos, jos asiakkaalle ei ole mahdollista tuottaa. Tuotannon kustannukset ei pääse karkaan. Ja me pystytään skaalaamaan se koko kampanja sen pienen tai keskisuuren mainostajan budjettiin sopivaksi. Et se vaikuttaa ehkä markkinassa, että nyt kun tehdään attention, niin tehdään sitä niin kuin valtavilla budjeteilla, se ei pidä paikkaansa, mukaan pääsee kyllä maltillisesti ja järkevästi, ja mä uskon, että se maltillinen, järkevä, hyvin sijoitettu mainonta toimii vielä paremmin kuin aikaisemmin, että täyttä puppua sanotaan, täyttä puppua. Onko Antti puppu? On se kyllä hyvin pitkälle puppua, juuri näin samalla linjoilla kollegan kanssa. Joo. No niin, viimeinen. High impact display-formaatit tuovat brändimainonnan display-maailmaan. Kyllä, ehdottomasti se ei ainakaan heikennä tilannetta ja päinvastoin tietenkin, että niin kuin meidän formaatit kyllä tukee hyvinkin pitkälti tätä niin brändimainonnallistakin, ja sitten tietenkin varmaan mikä monella mainostajalla on, että on myös niin kuin tilanteita, että on vähän vaikea jopa klikata sitä niin kuin mainosta, koska on vähän vaikea, jos olet joku päivittäistavaratoimija, niin siinä silloinhan kannattaa keskittyä just siihen, että sun mainos tulee huomatuksi digitaalisesti niin kuin ensisijaisesti, mieluummin kuin myöskään esimerkiksi niin kuin yrittää niin kuin halaajaa klikkejä tai sillä tavalla, että jolloin tämmöinen high impact formaatti niin
ehdottomasti niin kuin vaan vahvistaa tätä brändimainontaa. Joo, just näin. Erittäin kevään vihreä, eli tumman vihreä väri tolle. Kyllä se tulee tukea ja kaikki tämmöinen, että ollaan sen brändin parissa, tehdään asioita. Engagement on yksi hyvä, se huomataan ja rakennetaan, saadaan brändin parissa vietettyä aikaa. Ne mittarit, mitä digitaalisesta mainonnasta saadaan ulos, niin kaikki se tukee sitä. Ja sitten sen mainonnan kanssa voidaan tehdä tai sinne rakentaa sellaisia asioita, jotka tukee sitä mielikuvaa vielä, että se ei ole pelkästään kuva, jonka sä näet, tai logo. Joo, digihän on ollut sitten vähän niin kuin sen oman datansa vankin, kun sitä data on ollut niin jumalattomasti parhaimpina päivinä tai pahimpina päivinä. Silloin on ihan siis määrättömästi datakohdentamisvaihtoehto, niin siitä on tullut vähän turhaa semmoinen liikaa performance-kanava. Ja itse näkisin tämän muutoksen hyvin positiivisena. Ja silloin koronan jälkimainingeissa puhuttiin paljon siitä, että verkkokauppa buumaa ihan jumalattoman paljon. Se buumaa vieläkin, mutta suurimmat kasvuvuodet on totta kai ohi, kun pääsee kivijalkaan. Kyllä. Silloin niin kuin ajateltiin ja odotettiin, että okei, että nyt se, niin kuin se verkkokauppa ajaa sen brändimainonnan tosi isosti display-maailmaan. Ei ihan sitä isoa murrosta silloin välttämättä tullut, mutta tämä on mun mielestä seuraava iso mahdollisuus. Kyllä, ehdottomasti. Joo, ja sitten tuo niin mainostuotteen katalogi tavallaan, mitä mekin pystytään tarjoamaan erilaisiin tarpeisiin, liikkuva kuva sinne sisään, staattinen kuva, joka elää sen ympäriltä, tavallaan mitä mielikuvaa me halutaan brändin herättää, on edelläkävijä, hauska, pelillinen, asiantunteva, kaikki toi, ja pystytään ne kaikki tavallaan brändikirjaelementit tuomaan sinne, miltä sen brändimainonnan pitäisi näyttää, niin kyllä tässä on ainakin mainostuotteiden näkökulmasta ja sitä kautta niin tosi paljon mahdollisuuksia ja kaikilla, koko markkinalla. Just näin. Kyllä. Joo. Summa summarum, 130 miljoonan euron markkina Suomessa, display, mainonnan markkina, aika hitsisti rahaa siellä, ison murroksen äärellä ja positiivisen murroksen vielä. Et nyt ei puhuta evästeiden vähentymisestä tai mistään näin, että puhutaan, että sinne tulee jotain uutta, inspiroivaa, joka vie markkinaa eteenpäin. Kyllä. Näin. Joo, huhujen mukaan me tehdään Jokinkaan paljon podcasteja tänä vuonna, mutta tässä oli meidän ensimmäinen ja jatketaan niin kuin vähän samalla high impact formaatilla myöhemmin keväällä, eks näin, mutta otetaan vähän eri kulmia siihen. Joo, pitää täysin paikkansa, tullaan tekee vielä muutama ja vähän sinne lukumaailmaan mennään sisään, että mitä sieltä voisi olla. Tän enempää ei varmaan kannata. Ei vielä, ei tiisata sen enempää. Ei. Joo. Kiitos Antti ja kiitos Harri. Kiitos. Kiitos. Super. Hyvä. Moi. Kiitos paljon. Moi.